La Finlandia. È tutto perfettamente immobile. Suomi. Kaikki on täydellisen liikkumatonta. Tuolla puolen liukkaita portaita ovat suunnattomat jäiset puut. Ne ottavat kantaakseen pelkojeni muodon. Lumiverhoaa kaikki tragediat. Kevyen kevyt sumu laskeutuu kaiken ylle, vaientaen yksinäisyyden itsepintaisen huudon. Jokainen askel on lakaistu pohjoistuulen tieltä, joka kaikuu metsän suurissa huoneissa. Heikkovaloiset, keltahehkuiset katulyhdyt tuovat valokehin esiin tyhjät kadut. Ruskea karhu nukkuu piilossaan, ja järven jää kokeilee kuviteltuja maisemia. Elämä kerrostuu, takertuu yön hiljaisuuteen. Meripihka palatseihin ja värjää tummaksi oksat. Aamunkoitto on livahtava puhe, joka taipuu alas ja pensastuen kiipeilee tuntureilla. Palelevia sormia polttelee, pistelee ja kylmä kovettaa kehon kuoret raa'alla, vastustamattomalla voimalla. Päivittäiset matkat ovat lyhyitä, suoria kulkuja hetkestä hetkeen. Kukaan ei yllätä, ei innostu herkästi. Suunnittelua, kerta kerralta, ettet ajaudu bussipysäkin pakkaseen. Kaikki on hiljaisuudessa määrättyä, lopullista. Punainen ruusu pysyy avoimena, kuin luuranko ikkunassa, mutta ei uskalla pudottautua ja kadota, tulla osaksi luontoa. Kaikesta huolimatta se loistaa, paiskaa suloisuutensa kasteisen lasin kehälle. Puutarha on kaunis, valkoinen ja tiheä, sankka kaikesta elämästä, joka taipuu, mutta ei katoa koskaan. Talvi, loputon vuoden aika, käärii sisäänsä kaiken. Kuitenkin kaikki palaa. Vuoden aika vuoden ajan jälkeen, pehmein värein ja ihmeellisesti elää. Valtiatar luonto tuomitsee ihmisen, jonka pitkän tien seuralaisena kulkee pahan onnen kaiku. Hän päättää kaikesta kohtalon kättä puristaen lujan luottamuksen sopimuksena. Odotan virran kasvavan, että rinteessä minut ohittavat savun henkäys. Ja jänis. Odotan kukan silmujen poimintaa ja kuusten tuoksua. Elizabeth make a performance. Yeah, great. Suomen haalea valo on sarastus, joka ei milloinkaan toteudu, vaan on heijastus olevasta. Täällä missä elämä katoaa, loputon. No, kuten.